nyt pääsette ajelemaan vähän tänne päin. Ja tää menee itään päin tämä tie. Tää on inttialuetta tässä, minkä läpi tää menee. Tästä vuosia taisteltiin, että ne antoi luvan, että saa tulla tästä. Ja jouduttiin maksamaan monta kymmentä miljoonaa niille. Ja kaiken näköistä luvata niille, että ne pääsee töihin tätä tekemään. Ja mut viimein tää sitten valmistui, ne antoi luvan tähän. Ja tää on nyt ollut jo monta vuotta, että tää on ruvennut vähän menemään jo huonoa kuntoa silleen. Kun täällä on toi routa, niin se ei tässä mitään teräviä kuoppia ole, mutta tässä on semmosia niinku loivia. Ja mutta auto ottaa ne aika pehmeesti. Mä en tiedä, kohdistaakohan se tonne mittariin. Mulla on suunnilleen 100 vauhti, että se on suunnilleen sama mitä noi toiset ajaa tässä. Vähän yli tämmönen 100. Tää menee ihan tyhjä kaasulla, ettei paljon tarvi kaasua painaa. Ja mulla on tuolla bensaa on vielä jonkun verran, että mä just voin päästä ennen kuin täytyy tankata. Tai no on kai siellä vielä vähän. Joo, tää on aika yksitoikkosta tänne päin. Tää aika hienosti tää auto keinoo. Mä sain muuten tietää, että tää ensimmäinen vuosimalli oli tää 2003, kun ne muutti tämän jousituksen tässä autossa. Tätä ennen kaikki nämä mallit oli semmosia keinuvia, niinku niitä, mitä mä vähän oletin, että tämäkin olisi ollut, mutta ei tämä olekaan. Semmonen keinuva, että siinä ei tunnu missään mitkään kuopat. Ja sitten mä luin, että 2003 ne muutti sen, kun siitä ihmiset valitti, että ne ajo-ominaisuudet ei ollut oikein hyvät niissä. Ja se ohjaus oli semmonen löysä ja vaikka oikein kevyt. Niin tässä mallissa sitten ne muutti tämän ohjauksen. Tää on nyt kun on vauhtia, tää on hyvin jäykkä tämmönen ja pikkusenkin koskee siihen. Tämähän on rack and pinion ohjaus ja pikkusen koskee siihen, niin se heti kääntää auton. Ja tää auto ei keinu eikä kallistu. Tää menee aika niin kuin silleen kallistelematta, mitä ne vanhat niin sanotut poutit, veneet tai laivat, niin ne kallistu ja keinu. Tää on vaan semmonen, tää on pehmeä, mutta tässä on paljon paremmat nämä ajo-ominaisuudet. Pitäisköhän tuosta Toyotasta mennä ohi vai? Eihän mulla ole mikään kiire, mä vaan meen tuohon ehkä parikymmentä kilometriä ja käännyn takaspäin sitten. Kun niin, mä voin ajella vaikka hiljempääkin tai no tämmöstä sataa, että mitäs toi? Älä nyt mene sinne hiekalle, ettei lennä kiviä. Parempi pitää vähän välimatkaa tai mennä ohi. Joo, täällä on tämmöstä. Näyttää, että olisiko täällä vielä vähän sitä savua niistä metsäpaloista. Mut hyvin on tämmöstä, ettei ole mitään erikoista täällä katsottavaa. Kohta ei tää inttialue mene kovin pitkälle. Mä en tiedä kuinka pitkälle se menee, mutta tuolla menee se vanha tie tosta joku matka tonne oikealle. Se oli semmonen kaksikaistainen. Mutta sitä ei enää käytetä. Se on niille, siellä on niitten inttien taloja, niin ne asuu siellä. Se on vaan niinku paikallis semmonen liikenneasukkaille. Tätä kaikkia ja tätä nelikaistasta. Ei tää nyt niin pahas kunnossa ole, vaikka tässä vähän on tämmösiä. Eihän täällä pohjoisessa voi olettaa, että nää tiet olis ihan semmosia kuin peili tai lasi, ettei oo minkään näköistä. Mutta tää on kyllä aika mukava, tää on matka-autona. Tää on parhaimmillaan, tää on tässä just tämmöisessä ajossa, kun ajaa tämmöstä tasasta nopeutta ja hyvää tämmöstä, no kohtalaisen, tai aika hyvää tietä. Oli muuten hyvä, että mä täällä ajellut, mitä ylinopeutta rupee ajeleen, et tuolla poliisi on jotain pysäyttänyt. Siellä on joku,
En tiedä, onko se ylinopeudesta vai onko siinä ollut jotain muuta probleemia, mutta tuolla voi olla, että siinä on vähän taas kaahattu liian paljon. No, tämmönen auto, eihän tällä nyt hirveästi ylinopeutta viitti ajella edes, eikä ole mikään. Tai voisi ajaa, mutta sitten se bensan kulutuskin nousee ja tää ei pitäisi viedä kovin paljon tota tälleen, kun ajaa tasaisesti haiveilla, kun tää ihan tyhjä käynnillä menee ja tuolla ylivaihteella, niin kierrokset on hyvin pienet. Se on enempikin kaupungissa, se on vähän korkeampi se kulutus. Kyllä tää aika hyvin menee ja kei tälleen. Niin kuin se on semmoinen jämäkän tuntunen, mutta ei kova missään mielessä. Aika pehmeä ja mitäs toi muuten kaahailee toi. Tässä oli vähän tommosia pehmeitä keinuvia. Se on vähän niin kuin olisi pieniä aaltoja merellä, kun vähän keinuttaa tolleen. Sieltä tulee Toyota vääni, meinaa mennä ohi. Mulla on aika tasaisesti toi 100. Ei mulla cruise controlli ole päällä, mutta tommonen 100 mikä on vauhti, niin se on ihan mukava. Ja mä vähän testaan tätä täällä highwaylla, että miten tämä menee täällä, kun mä en oo tällä vielä paljon highwaylla, tai onhan mä nyt jonkun verran käynyt pikkusen, mutta ajellu, että ilmaantuuko minkäännäköisiä ongelmia tai mitään. Mutta tähän mennessä ei ole ollut kyllä yhtään mitään. Nyt täällä näyttää, että täällä on jotain constructionia tehdään. Onko se varmaan tietyä, että tuolla muuten tulee toi uusi Fordin Bronco, mikä just tuli ulos. Mä en tiedä millaisia noi on. Onko niistä mihinkään. Ne on kyllä jossain, ne on aika kehuttuja autoja. Noi tommoset. Toi Bronco-nimi on vanha nimi. Ja ne on ottanut, ne teki uudestaan tommosen. Vähän ei oo ihan pieni, mutta ei se oo semmonen isokaan. En tiedä millainen se on maastossa. Joo. Täällä tulee nyt paljon näitä ohimenijöitä. No ei se haittaa. Ne näkyy laittavan täällä jotakin, että ne uusii tätä asfalttia. Onkohan se tosta kohta eteenpäin, että siellä tehdään uutta asfalttia tähän. Nyt tuli jo ilmoituksia, että kohta tulee tietyötä tuolla. Mun pitää varmaan panna tää kamera vähän pois tässä, kun rupeaa käsi väsymään ja tää nopeusrajoituskin putoo tässä 70. Se on varmaan sen takia, että kyllä ne jo pitkältä varoittaa, että jotain täällä tehdään. Vai tehdäänkö täällä yhtään mitään? Tehdään täällä, nyt nää menee kaksi kaistaa täällä yhteen. Ne varmaan toista puolta ne uusii. Mut mä en nyt tän paljon kauemmaksi tuu tässä, kun mennään tälle puolelle ja täällä ne jotain tekee. Tässä tulee 70 rajoitus. Kaikki hidastaa, auto keinuu kun menis laineilla. Mutta pehmeää kyytiä. Ei paljon paremmin voisi enää mennä highwaylla. Ottaen huomioon, että tässä on tämmöistä keinuvaa. Ei ole yhtään terävää, semmoista kyllä terävää, mutta semmoista pehmeän keinuvaa tämä tie. Joo, tämmönen. Tossa ne tekee, tässä pudotus. Tästä ne on ottanut asfaltin pinnan pois, niin kuin näette. Ja tossa tolla puolella laitetaan nyt uutta asfalttia tohon
kylläpä tulee tasaisen näköistä. Ne tekee ensin ton puoleen ja sitten ne tekee tän puoleen. Ne ottaa semmoisella koneella tän. Tuolla Amerikan puolella, kun ne tekee näitä, niillä on semmoiset koneet, että ne ottaa tän pinnan pois samalla koneella ja sieltä koneen takaa tulee saman tien uutta asfalttia. Mä luulen, että täällä on kaksi eri, että ne ottaa ensin ton pinnan pois ja sitten tulee toinen, millä ne tekee tän asfaltin tähän. Tasaisen näköistä kyllä siitä hyvää pintaa tulee. Tiedä kuinka paljon ne tekee, mutta tämmönen. Tossa on se kone, mikä tekee asfalttia ja se toinen kone on jo mennyt. Et ne on tehnyt etukäteen tämän. Siellä on ukkoa töissä. En tiedä miten ne tekee niitä. Joo, tämmönen. Nyt saatte nähdä, miten täällä tehdään haiveita. Tai haiveita tätä tietä. Mä muuten käännyn tästä, ei mulla ole mitään oikea asiaa tänne. Ja tää näkyy jatkuvan toi huono tommonen, niin en mä viitti edes mennä sinne. Siellä näkyy, että siellä on sama homma jatkuu.